Tjaa, meikällä nyt tervetuloa uuden videon pariin. Pelaillaan Skywarsia pitkästä aikaa, nyt on tullut pari päivää Hunger Gamesia pelkästään, niin mä ajattelin kuvaa vähän Skywarsia tähän väliin. Pelataan normaalimodessa, sitten pelataan vielä insane-modessa ja... Joo. Päkki on tällä kertaa Rex S. Blue. Back. Tällä. Jotain vastaava. Mulla ei oikeastaan mitään erikoista asiaa tälle videolle. Jos tykkäät tämän päivän videosta, jättäkää tosiaan tykkäys niinku aina. Jokainen like on arvostettu ja me ei saatu tuota tappua. Aha, miten me saatiin tuota tappua? En mä ois osunut siihen jätkää tyyli. No, en valita todellakaan. Prottu IV. Not bad at all. Mutta sitten toi onkin veke. Mennään midiin. Joo, siellä on todellakin fightes. No, voiks niitä fighteiksi kutsua, jos toinen osapuoli kusee ihan totaalisesti ja toinen vaan jää ylös sille moro. En sit tiiä. Ihan sama. Mun siskot pitää vähän ilkeätä ääntä ja se ei kovin kivaa, mutta... no, deal with it. Pakko. Kai se on diilaa asian kanssa. Lyö. Thank you. Mä en välttämättä... Mä voisin käyttää Strenan tähän jätkään, koska täällä ei ole... Tää on viimeinen. Sankari. GG. Noniin, ja siitä pienet GG tuolle jätkälle. Kiitos, kun katsoitte tän ensimmäisen matsin, nähdään toisen matsin parissa. Ciao ja tervetuloa toisen matsin pariin, pelataan insane modessa ja katsotaan mitä tää menee. Äskeisessä matsissa nyt vähän pöpinättiin, niin kuin semmonen kiva pikkuinen kala. Heitti mut saareltani alas, kun joku boss-bändi mua puolustettiin, enkä mä pääs pois sieltä omalta saareltani, joten joo. Mä en tiedä mikä se oli, mutta se on semmonen niinku silverfish. On se kalakaan. Mä en tiedä, onko se kai joku minisieli. En mä tiedä mikä on silverfish. Suomeksi. En mä tiedä onko sille suomusta, onko se Minecraftin keksintä. Epäilisin, että se on niinku joku oikein juttu. En jaksa miettiä, mikä vitsi se. Ei nyt oikeastaan kiinnosta niin paljon, että kannattaisi alkaa miettiä yhtään mitään erikoista. Sharpness, tosi hyvä, tosi hyvä. Lähdetään tänne päin, koska tässä on käyty. Sehän ei ole koskaan mukavaa, että mun chestit on lootatu. Ja se ei ole kiva. Ja pirkulainen on minun chestit. Okei, tässä oli joku, ja se on tuolla. Se on siis edelleen paikalla. Ei kun niitä on kaksi. Jaa, ne menee tuolla. Paitaten! Paljon sillä HP:ta? Katsottaisko ne niinku iloisesti, vai katsottaisko vähän surullisemmalla tavalla? Noin. No, sillä on jotain 10. Ei voi 14. 14, 15. 16. Oh god! Minne sä menit? No niin, se putosi ihan kivasti. Tämän jälkeen siis vedetään vielä yksi ja katsotaan missä tää viimeinen jatkumoto on. Se on täällä. Oh god, jos se on tekemässä trappi, se turvakakki vaan. Okei, katsotaan. Ja katsotaan, keke. Mitä? Häh? I really think you hack. Okei, nyt. Älä kuole. Vitsi, se oli lähellä osu se arrovi. No, mut joo, GG. Nähdään vielä seuraavan matsin parissa ja katsotaan mitä se menee. Tervetuloa viimeisen matsin pariin. Toi oli tosi hyvä matsi äsken. Toivottavasti yhtään nautitte vieläkään. Jos yhtään tykkäätte tämän videosta, jättäkää tykkäys. Ja miten te tiedätte, että tykkäsitte? Teillä pitäisi tuntua varpaiden välissä semmoista jännää kiheltymyntiä koko videon ajan. Heti kun tulee ilmoitus, että et semmoisia PvP julkaisi videon SG joku numero, mä en muista muistaan. Niin sitten teillä pitäisi tulla hirveä kiheltymyntiä varpaiden väliin. Tähän muuta pois päin. Täällä oli asekin. Mut se silti päätti, että hei, mä käytän bovi.
se ei ollut mikään maailman viisaa vaihtoehto häneltä. Mut joo, mä nyt en oo mikään tuomitsemaan ketään. Joo, hei hei, hyvää yötä. Sitten mennään midiin. Tää on mennyt tosi hyvin tää peli tähän asti. Laitetaan poison 7 slottiin. Mennään tähän ja spawn taas kellu. Katso mitä se tykkää tästä elämästä ja kuolemasta ja siitä sen välisestä taistelusta. Shit! Mä etin sitä strenaa, mun piti heittää näitä sitä päin. Pelaajan 4 jäljellä. Mä oon yksi niistä, toi on yksi niistä, joten niitä on vielä meidän lisäksi 2. Täällä on yksi, mutta se ei näytä liikkuvan. Hän on elollinen, mutta ei työskentelykunnossa. That was close. Katsotaan sitten, että miten tää antaa mulla. Jos antaa. Okei, hyvä, että se lähti kävelemään takaisinpäin. Koska se just sai meille tapon. Hyvä, hyvä, hyvä. Nyt on lievät kuumutukset, miten tää peli menee. Että meneekö vai hyvin vai meneekö huonosti. Oho, siihen tuli liekkinuoli. Joo, nyt me mennään vähän tänne päin piiloon. Sen verran paljon niin kuin, hyviä fightteja on ollut tässä niin kuin matsin aikana, että joo. Mä en tällä hetkellä muistakin kuvaa yhä. Mut joo, mennään ottaan kivet tähän. Ja stop. Stop spamming, it's not fun. Mistä vitsin välissä toiminta ampuu äsken? Hei, stop. It's no fun anymore. It has not been, it's not being, and it has never been. Eikö mitä? Eikö it will never be. Lol. Okei, tää tulee niin sattu. Just please, mitä mun pitäis tehdä? Ampuu sitä vai? Mistä mä muuten keräsin arveleita? Noniin, mä näin mun sielun silmin, että sä ajattelit tehdä noin. Mutta mun siellä ei ole silmiä. Oh my god, yes. Mä en halu ghosta. Oh my god. Toi oli niin lähellä. Toi oli niin lähellä. Toi oli tosi hyvä peli. Kiitos kun katsoitte tämän mun videon. Jättäkää tykkäys, jos yhtäänkin hölmöi siellä varpaiden välissä. Mä menen nyt tällä speeduhoseita. Joten se olisi sijaisesti. Vai seuraava video asti. Ciao.